Kohtasitko jo somessa sijoitusneuvojan? He lähettävät sinulle viestiä ja tarjoavat uskomatonta sijoitusvaihtoehtoa. Kryptovaluuttaa yleensä. Ei juuri riskejä ja voitto on todella suuri ja pikaisesti. Ja he tarjoavat linkin jollekin alustalle, minne voit tehdä profiilin ja laittaa rahasi. Nettisivut on yleensä heidän omia sivujaan ja ensin sijoitat sinne vähän rahaa ja silloin saattaa näyttää siltä jopa, että se raha kasvaa siellä. Sitten kun sulla on iso summa rahaa, olet sijoittanut sinne lisää, se kasvaa ja yrität kotiuttaa. Sitten halutaan maksuja. Ja maksat yhden kerran, maksat toisen kerran, mutta koskaan ei tule mitään rahoja.